Leona Lewis, britti artisti, X-Factorin voittaja 2006, 20 miljoonaa myytyä levyä. Hän lavalla, jäällä, pariluistelun Euroopan mestarit, Tatiana Volozhozhar, Maxim Trankov, Bleeding Love. Bändi Bleeding Love, Tatiana Volozhozhar, Maxim Trankov,
ja vauhti sen kuin vain kiihtyy. Seuraavaksi pääsemme nauttimaan Cirque du Soleil, sirkuksen kouluttaman Emmanuelle Balmorin esitystä. Hän on ilma-akrobaatti, kanalaissyntyinen nuori nainen, jolta myös luistelu sujuu, kuten näemme. Ja Leona Lewis jatkaa Fireflies. Taitaa käydä niin, että Leona Lewis jää huomiossa ikään kuin toiseksi, mutta kyllä minä ainakin olin naulintunut tuohon Emmanuelle Balmorin upeaan ilma-akrobatiaan. Laura, miltä se sinun silmääsi näytti? No kyllä, mullakin vähän maahan pohjasta otti, mutta
Kyllä pitää mainita, että ihanan tunnelman Leona Lewis tänne kyllä tuo, että kylmiä väreitä. Sitä tämä ilta on tarjonnut ja tarjoaa vielä tästä eteenpäin reilun 15 minuutin ajan. Leona Lewis on illan artisti ja suuri tähti tästäkin eteenpäin. Version tonight for you guys, and I have the absolute pleasure of playing with two cellos, so please give it up for two cellos who are going to be playing with me. Leona Lewis toteaa, että on suuri kunnia ja ilo, nautinto esiintyä yhdessä cellistiduon kaksi celloa, two cellos kanssa. Stepan Hauser, Luka Sulic. I may be dreaming, but still I
Shizuka Arakawa ja Leona Lewis. Helsingin Arena tarjoaa tälle gaalalle upeat puitteet, mutta voipa vain mielikuvissaan ajatella, kuinka hieno on se hetki, kun St. Moritzin vuoristokylässä Art on Ice esiintyy järven jäällä ulkona iltamyöhällä melkeinpä yöllä. Se on eksklusiivinen tilaisuus. Lippuja myydään vain 500 ja ne ovat tietysti kysyttyjä, vaikka hinta on päälle 1,000 euroa kappale, mutta upeaa se on täälläkin vai mitä? On kyllä jotenkin tämä koko taito ja lahjakkuus, mikä täällä nyt vallitsee, ihan maailman huippua, totta kai luistelu ja sitten vielä tällainen stara täällä laulamassa, niin kyllä mun mielestä tämä on jotenkin ihana tämä hetki. Ja siitä me nautimme, sitä me vaalimme. Leona Lewis pitää tässä kohtaa ihan pikku tauon, mutta ei hätää. Kaksi selloa jatkaa ja artistina jäällä Florent Amodio. Siinä sitä oli miesenergiaa areenan täydeltä. Kaksi selloa, Florent Amodio. Sytyttikö sinut? No sytytti kyllä, että kyllä tässä huomataan, miten paljon se luistelijakin saa sitten oikein voimaa niiltä artisteilta. Että mä ainakin itse olen aina tykännyt tosi paljon luistella artistien kanssa, että kyllä siihen saa tämmöistä pientä lisäekstraa. Hieno vuorovaikutus siinä kahden eri alan loistavan taiteilijan ryhmän välillä. Leona Lewis palaa areenalle. Kolme laulua kuulemme häneltä vielä. Ja jäälle liukuvat myös 4 kertaa maailmanmestaruuden voittaneet tanssijat. Aliona Savchenko, Robin Zolkovi. He tulevat Saksasta. Leona Lewis, Happy. Someone once told me that you have to choose what you win or lose. You can't have everything. And don't you take chances when I feel pain. Don't you love it yet? 'Cause love.
so unhappy, but safe as could be. Kyllä, kyllä. Siinä urheilu ja taide lyövät komeasti kättä Aljona Shevchenko, Robin Zalkovi ja Leona Lewis. Loppuhuipennus on pikkuhiljaa vielä edessä. Ennen kuin kaikki luistelijat täyttävät tuon areenan, vuoro annetaan vielä kerran tämän shown kultapojalle, jäällä, suurimmalle tähdelle, maailmanmestari Stefan Lambielille. Leona Lewis jatkaa. Run! Light up, light up.
Tonight on viimeistä laulua, finaalia vaille valmis. Laura, ihan lyhyesti, minkälainen gaala nähtiin? No kyllä varmaan tämä tunnelma näyttää kaiken, eli mulla ainakin kylmiä väreitä meni, että ihanaa laulua ja mahtavaa luistelua. Toivottavasti myös te koette samoin. Taitoluistelua seuraavan kerran Ylen kanavilla, MM-kisat maaliskuun lopulla. Juhlailta tällä kanavalla jatkuu uuden musiikin konsertin finaalilla tämän lähetyksen jälkeen, mutta nauditaan vielä loppuun Leona Lewisin ja tämän gaalan hienojen luistelijoiden tarjoamasta annista. Meidän puolestamme, hei hei! Every time we touch.